Uusi meemitalon jäsen on Ara, a.k.a. Arttu Laitinen. Tässä videossa näen myös todistemateriaalia Niko ja Santun omalta videolta. Eli mä poimin nää kohdasta 4, 5, 7 ja 5 minuuttia. Näissä nää näkyy selvästi ja ympäri videota, mutta nämä on ne selvimmät kohdat. Mutta siis en tiedä, oliko tämä tahallista vai ei, mutta kiitos katsotte. Tähän loppu tää video.